Tervehdys vain kaikille täältä Metsäpirtin tunnelmallisesta navetasta. Nyt seuraa Korpimuijan tarinatuokio. Jälleen kerran multa pyydettiin videoa, että kertoisin siitä liikenneonnettomuudesta, jossa olin silloin nuorena. Ajattelin sitten kuvata tämmöisen pienen tarinan siitä, koska tiedän, että semmoisen kiinnostaa tosi paljon ihmisiä. Ja sitten koen itse tosi hyödylliseksi, että kaikista tämmöisistä asioista puhutaan, koska se herättää semmoista tietoisuutta siitä, että mitä kaikkea voi sattua ja miten niihin voi vähän niin varautua ja näin. Ja varsinkin varmasti sillä tavalla tämä liikenneonnettomuus koskettaa myös vanhempia, joilla on lapsia, koska omani tapahtui siis kevytmoottoripyörän kanssa, mikä on varmasti monelle tuttua, että omilla lapsilla sellaisia on ja ovat kovin huolissaan siitä, että mitä kaikkea semmoisen kanssa voi käydä. Tosissaan mä olin jo semmoinen pieni motoristin alku jo ihan jo silloin varmaan 10-vuotiaana. Mä en muista kuinka vanha mä olin, kun mun veli sai ensimmäisen mopon. Ja mä kärtin, että opettaa minua ajamaan, ja sitten jossain vaiheessa siinä reilu 10-vuotiaana sitten veli opetti, miten mopolla ajetaan, ja sen jälkeen tuli sitten rällättyä mopoilla täällä pitkin metsäteitä ja maaseutuja, ja odotin sitten, kun kuuta nousevaa, että täyttäisin 16 ja saisin ajaa kevytmoottoripyörän. Mulla oli mun huonekin, siis oli oikeasti tapetoitu siis moottoripyörän kuvilla. Mä haaveilin semmoista katupyörästä ja näin. No sitten täytin vihdoinkin 16 vuotta ja sain sitten kärtettyä isältä, että maksaa kevyt moottoripyöräkortin ja ajoin sen sitten. Ja sitten veli oli justiin siirtynyt autoikään ja hän oli hommannut semmoisen serryn, millä hän sitten rupesi ajaa, niin mä sain sitten perintönä veljeltä semmoisen toi Yamaha, herranjumala, mikä blackoutti, Yamaha DT, niin DT se oli jo, eli siis monttupyörä, semmoinen korkea pyörä, ja sain sen sitten perintönä veljeltä, ja sehän ei ollut ihan ideaalinen prätkä mulle, koska mulla ei yltänyt jalat siinä maahan. Muistan ikuisesti sen, kun ekaa kertaa menin sitten lukioon prätkällä ja jännitin tietysti aivan hirveästi, kun oli justiin vasta edellisenä päivänä, kun mä olin sitten saanut inssin läpi, että mä olin sen kortin saanut. Ja jännitin siis ihan älyttömästi keskustassa ajamista, tuo Hämeenlinnan keskustassa kävin Lyseon lukioon. Ja sitten saavuin siihen lukioon kohti ja siinä on semmoinen tosi jyrkkä ylämäki, missä on liikennevalot. Ja ne sitten tietysti vaihtui punaiselle ne valot. Tämä ei ole siis kolaritarina, tämä on vaan sattumustarina. Sitten pysähdyin valoihin ja piti laskea jalka maahan, mutta kun se tie oli vähän näin kallellaan, niin minun lyhyet jalat, jotka eivät ylettäneet maahan, niin se pyörä kallistui liikaa ja mä en jaksanut sitä pitää, vaan mä kupsahdin siis sen kanssa kumoon. Ja sittenhän siinä oli erittäin häpeällinen hetki, kun lukiolaiset oli sankoin joukoin tupakalla siinä kadun varressa ja mun takana oli hirveä autojono ja valot vaihtui vihreäksi. Ja voitte uskoa, että kun semmoinen iso monttupyörä, niin sehän painaa aika paljon. Ja sitten minä silloin 16-vuotiaana painoin ehkä noin 50 kiloa. Eli olin todella hentoinen pieni tyttönen, niin mähän en sitä pyörää meinannut saada sitten millään siitä maasta ylös. Ja sen vaan muistan, että kaikki autoilijat vaan mulkoili mua pahasti ja en muista tööttäisikö peräti joku vielä siellä, että mikä siellä oikein mättää. Ja kukaan ei tullut auttaa mua, vaikka kaikki näki, että mä en saa sitä pyörää siitä maasta ylös. Mutta tänä päivänäkin mä olen ylpeä siitä, että se häpeän voima kasvoi niin valtavan suureksi, että mä sain sit repästyä sen pyörän ylös. Ja nyt mä tunnustan mun rikkeeni, että mä hävetin niin paljon, että mä ajoin takaisin kotiin ja sitten mä vaan ilmoitin opettajalle, että mä oon kipeä. Koska mä en keinannut enää ajaa sinne lukion parkkipaikalle, kun mä elättelin toiveita, että kukaan ei tunnista mua, kun mulla oli kypärä ja ajovarusteet päällä. Mutta joo, se siitä
se siitä tarinasta sitten, miltä tuntui ekaa kertaa ja prätkällä kouluun. Mutta no joo, eikä siinä. Sitten tuli paljon ajeltua pitkin poikin. Aloin seurustelemaan sitten pojan kanssa, kuka asui Lammilla. Itse asuin täällä Iittalassa, eli matkaa siis kertyi se 70 kilsaa suurin piirtein. Ja tuli sitten rällättyä sillä prätkällä sitä väliä sitten aina vaan kun mahdollista. Ja oli siis aivan mieletön kesä. Mä muistan, se oli semmoinen oikein vapauden kesä, koska pääsi itsenäisesti liikkumaan. Kuitenkin vasta 16-vuotiaana, mutta silleen, että on semmoinen menopeli, millä pääsee niin kuin autojen vauhtia näppärästi sitten paikasta toiseen. Ja rakastin yli kaiken. Mä olin niin mun sydän niin kuin sykki sille moottoripyöräilylle aivan täysin. Sitten siinä kesän kuluessa kesätöistä sain sen verran rahaa, että ostin semmoisen oikein ajotakin siihen asti. Mä olin ajanut ihan sen ajan tyypilliseen tapaan ihan vaan verkkareissa. Ja näin ajohousuja mulla ei ollut, mutta takin ostin ja kypärä nyt tietysti oli. Ja sitten hanskat sain perintönä veljeltä, kun hän siirtyi autoihin, niin sain semmoiset ajohanskat ja näin. Mutta ei ollut moottoripyöräkenkiä, ei ollut moottoripyörähousuja. Ja joo, sitten kesä läheni loppuaan ja oli helteisiä päiviä ja sitten poikaystävä innostui sitten kanssa minun myötä siitä moottoripyöräilystä sen verran, että hänkin sai sitten kinuttua itselleen kortin ja itse asiassa kolaria edellisenä päivänä peräti. Käytiin katsomassa hänelle prätkää ja oltiin sitten sovittu jo, että hän ostaa sen. Ja piti sitten mennä noutamaan sitä sitten jonain päivänä siitä. Ja oltiin tosi innoissamme, että kohta meillä on molemmilla pyörä, kun ajettiin sitä sillä mun prätkällä. Ja yleensä sitten poikaystävä, kun sai kortin, niin hän ajoi ja mä istuin aina kyydissä. Ja joo, sitten oli semmoinen helteinen lauantai-päivä. Me oltiin oltu uimarannalla kavereiden kanssa ja mä en muista tarkkaan, että mihin me sovittiin, että lähetään. Ja muut niin kuin lähti vähän niin kuin toiseen suuntaan, mutta mä sitten sanoin poikaystävälle, että mennään käymään sun kotona, että mä haluan viedä tämän ajotakin pois päältä, kun oli niin järkyttävän kuuma. Ja mä ajattelin, että on kivempi ajaa silleen teepaita päällä. Ja no, me sitten lähdettiin, kun muut lähti tänne, niin me lähdettiinkin sitten kohti tätä poikaystävän kotia. Ja sitten siinä Lammin keskustassa yhtäkkiä, en tiedä mitä tapahtui, mä en kattonut. Siis mä katsoin tällä tavalla niin kuin tänne oikealle puolelle ja muistan vielä, että mä hyräilin sitä Mamban Vielä on kesää jäljellä -biisiä. Mä usein aina lauloin sitten siellä pyöräkyydissä. Siihen aikaan ei ollut semmoisia korvanappeja. Se tapahtui siis 2002, eli siitä tulee 22 vuotta nyt elokuussa. Ja niin yhtäkkiä vaan pam, siis kolahdus ja sitten niinku yhtäkkiä lensin vain ilmassa. En tajunnut yhtään mitä tapahtui. Ja hirveä kolina ja rätinä ja sitten jotenkin mä luulin siis, että me vaan kaaduttiin, että kun välillä mun poikaystävä ajoi vähän lähellä niin kuin rotvallia, ja mä aina joskus vähän jännitin, että täällä ajan liian lähellä rotvallia, ettei kaaduta siihen. En tiedä, mistä se ajatus tuli, että mä luulin, että me niin kuin osuttiin rotvalliin ja vaan vähän niin kuin kaaduttiin. Ja sitten kun se kolina ja kilina ja pyöriminen ja kaikki niin kuin loppu, sitten tuli semmoinen täydellinen hiljaisuus. Ja mä huomasin, että mä en saanut niinku vedettyä henkeä kunnolla. Ja mä ihmettelin sitä, kun edelleen mä luulin, että me vaan niinku kellahdettiin vähän niinku kumoon. Että niinku tunsi tavallaan sen, että kroppa meni jotenkin shokkiin, mutta ei niinku ymmärtänyt kunnolla, että minkä takia. No sit mä sain vedettyä henkeen. Sit mä huomasinkin, että mä en pystykään liikkuu. Että en pysty liikuttaa niinku jalkaa. Ja niin kuin muutenkin vyöry tavallaan ne kivut siis päälle sille, että mä tajusin, että mä en pääse tästä niin kuin ylös. Että mä jäin vaan ihan lamaantuneena makaa siihen maahan. Sitten mä muistan, että joku tuli avaa mun visiirin ja huusi, kypärän siis visiirin ja huusi jonnekin, että on tajuissaan.
Ja edelleen mä olisin, että mitä hitsiä, että miten, että kun me vaan kaaduttiin, siis ihan näin. Ja sitten mä tajusin, että nyt kävi pahasti, kun se on niinku syöpynyt erityisesti mun mieleen, kun mun poikaystävä alkoi huutaa. Siis se oli semmoinen niinku eläimellinen, pakokauhunen huuto. Silloin mä tajusin, että nyt on tapahtunut jotain. Ja sit mä sain sen verran selvää siitä huudosta, että hän huusi jotain, että piip, mun jalka, tähän kirosana, että mun jalka, että missä mun jalka on. Ja sitten sekin loppui, niin kun veitsellä leikaten tuli taas hiljasta. Sitten siinä oli, mä en sitten tarkkaan muista sitä, mä muistan vaan, että mä odotin, että jostain tulee niin apua. Että kun siinä pyöri ihmisiä ja kaikki oli ihan paniikissa ja kaikki koitti soittaa hätänumeroa samaan aikaan, kukaan ei päässyt läpi. Ja niin kun, sit mä olin niin ihan hämmentynyt, että Herra Jumala, että mitä niin oikeasti tapahtuu. Ja mä en sitten muista, että kuka ekan kerran tuli, niin kun, olisiko se ollut sitten poliisi, kuka kumartui siihen ja niin kun, kysyi siinä multa, että mitä tapahtui. Ja tällä navetaskin on hyttysiä. Ja mä vastasin sitten hänellekin, että mä en tiedä, että me vaan kaaduttiin. Sitten se sanoi, että etkö sä nähnyt sitä autoa? Sitten mä, että en mä nähnyt autoa. Mä luulin, että me vaan niin kun, kaaduttiin, ihan silleen kellahdettiin kumoon ja näin. Ja no sitten mä hiljenin, mä sitten vaivoin vähän semmoiseen shokkiin, että mä olin ihan hiljaa. Ja jälkikäteen sitten juttelin niiden ensihoitajan kanssa, niin he sanoi, että siinä vaiheessa he niinku pelästyi, kun mä hiljenin, koska mä sanoin vaan, että mua sattuu niinku vatsaan. Ja sit mä niinku hiljenin, että muhun ei oikein saanut kontaktia enää. Ja sitten taas poikaystävä, joka niin kuin sai semmoisen shokkireaktion, että se huusi aivan, niin kuin, aivan semmoista eläimellistä huutoa, niin sitten kun hän hiljeni, mutta hänellä taas se shokki näyttäytyi silleen, että yhtäkkiä se järkevä, niin kuin, järkevä mieli otti vallan. Et se nousi istumaan, sitten se kommunikoi ihan normaalisti, ihan kuin sille ei olisi ollenkaan niin kuin, tapahtunut mitään, tarjosi omaa vyötä niin kuin, kiristyssiteeksi. Ja silleen, että hänellä se näyttäytyi silleen, että hän käyttäytyi niin kuin pelottavan jopa normaalisti, kun taas minä menin sitten semmoiseen, että mä olin aivan hiljaa. Siinä näkee hyvin sen eron, että miten niin kuin ihmiset reagoi eri tavalla siihen, kun keho niin kuin menee shokkiin. Ja joo, no siinä sitten paikan päällä kävi sitten ilmi, että mulla on keskivartalossa jotain vammoja. Mulla oli niin kuin reisiluu pois paikaltaan. Sen takia mä en pystynyt liikuttaa jalkoja. Sitten ne ensivaste koitti kääntää mua niin kuin selälleen, mutta mä sitten rupesin huutaan niin kovaa sitten siinä vaiheessa, että he luovutti sitten heti, että tämä ei nyt ole hyvä juttu, että selkeästi selälle kääntäminen ei onnistu. Ja siinä oli vielä semmoinen ikävä juttu, että siinä kun palomestari soitti mun äidille, niin sattui äiti olemaan puhelimessa just silloin, kun ne koitti mua kääntää. Ja kun se oli kerännyt sanoon mun äitille, että teidän tytär on ollut niin kuin vakavassa liikenneonnettomuudessa, niin sitten samalla äiti kuuli, kun mä huusin siellä taustalla. Ja siitä jäi niin kuin, kai mä alkaa itkettää. No niin, jokohan mä sain koottua itteni. Mua harvemmin itkettää, kun puhun siitä niin kuin omasta osuudestani siinä kolarissa, koska sen mä oon niin kuin sillä tavalla käsitellyt. Mutta mulla helposti rupeaa itkettää, jos mä niin kuin muistan tai fiilistelen tavallaan sitä mun äitini hätää, kun hänelle yhtäkkiä soitetaan. Ja kun ei tiedä yhtään, että mitä on niin kuin tapahtunut ja silleen. Ja sitten iskä oli jossain vaiheessa ottanut äidiltä sen puhelimen ja näin. Ja sitten mun veli oli ollut kalassa tässä viereisellä järvellä. Ja isä oli sitten kaahannut sinne ja tiesi siis, että veli on siellä kalassa, niin se oli kaahannut sinne ja sanoi, että tuu kotiin
kattoo, mulla on kaksi pikkusiskoa, ne oli ihan pikkunaperoita silloin, että tuu vahtiin pikkusiskoja, että me lähdetään äitin kanssa sairaalaan. Mutta joo, kolaripaikalla meni varmaan, mä en muista kauanko meni ennen kuin ambulanssit tuli ja sit siinä oli jonkun verran sitä ensihoitoa ennen kuin meitä saatiin kyytiin ja se oli vielä meidän toripäivä, se oli lauantai-päivä, että siinä oli just ollut Lammiin semmoinen kesätori, niin siellä oli aika paljon porukkaa. Ja muistan sen, kun makasin siinä asfaltilla ja sitten mä niin kuin katoin, kun siinä oli semmoinen hirveä lössi, siis ihmisiä siellä vähän kauempana. Sitten mä muistan, että mä rupesin itkeä ja sitten mä sanoin palomiehille, että käskekään on ihmiset pois. Et mun tuli ihan järkyttävä ahdistus siitä, että sä oot niin kuin loukkaantuneena ja puolustuskyvyttömänä ikään kuin sirkuseläin tavallaan siinä keskellä tietä ja sit sun ympärillä on hirveä lössi, mitkä vaan hiljaa kattelee niin kuin sitä kaikkea. Niin mun tuli ihan kauhea ahdistus. No eihän niitä ihmisiä nyt siitä mihinkään saanut, mutta. Sitten lähdimme kohti Hämeenlinnan ensiapua. Ja joo, poikaystävällä jäi jalka auton ja moottoripyörän väliin. Eli se tilanne oli käynyt silleen, että vastaan tuli auto. Me ajettiin tietä ja vastaan tuli auto ja se oli kääntymässä siis vasemmalle, just sinne kesätorin suuntaan. Ja se oli paikallaan siinä vilkku päällä ja toki meillä oli etuajo oikeus ja poikaystävä tietysti oletti, että kun hän auto oli pysähdyksissä, että kaikki on ihan fine. Mutta jostain syystä kohdalla, ja kukaan ei tiedä miksi, ja se auton kuljettajakaan ei tiennyt miksi, se tavallaan vahingossa paino sitten kaasua. Ja kun ne renkaat oli jo, se oli jo kääntymässä sinne, niin se tuli suoraan meidän kylkeen. Ja tosissaan se osui sitten auton etukulma just silleen, että poikaystävän jalka jäi sitten auton ja prätkän väliin. Ja meillä ei ollut hirveästi vauhtia, olisiko ollut jotain 50 kilometriä suurin piirtein tunnissa, että ei niin kuin mikään kaahausvauhtikaan, mutta silti se ilmalento oli ollut todella näyttävä, kun tietysti kun se katkee niin kuin näin se matkan teko. Ja sitten se auto repi sen poikaystävän jalan sitten ihan rikki. Ja varsinkin, kun samaan aikaan hänkin lähti kuin katapultista niin kuin siitä prätkän kyydistä. Että mä lensin ihan silleen vapaasti. Mulla ei jäänyt siis mitään mihinkään kiinni. Silminnäkijät sanoi, että mä olin kuin räsynukke, mikä lensi niin kuin ilmassa. Sitten huhu kertoo, että matkalla kaadoin liikennemerkin. Sitä en ole tiedä, että onko se ollut totta. Mutta en muista metreissä paljonko se ilmalento oli. Muistelin, että pariakymmentä metriä puhuttiin, mutta siis se oli todella pitkä se ilmalento. Ja tosissaan sitten poikaystävän jalkaan tuli erittäin paha murskavamma, että se oli niinku käytännössä melkein irti se jalka ja jalkaterä ja varpaat oli irti. Ja se oli semmoinen niinku jauhelihamössö, jos nyt näin suoraan puhutaan. Ja silleen, että siinä sitten hetki meni, kun häntä koitettiin saada kuljetuskuntoon sitten ambulanssiin. Ja sitten vaan jossain vaiheessa mä muistan, että mä vaan toivoin, että pääsisi nyt vaan niin kuin sairaalaan makaamaan pehmeälle sängylle silleen, että saa niin paljon lääkkeitä, että pystyy prosessoimaan, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut. Tajuissaan oltiin molemmat koko aika. Onneksi ei päähän kohdistunut kummallakaan semmoisia iskuja, että olisi tajunnan suhteen ollut ongelmaa. Ja me mentiin ensin Hämeenlinna ensiapuun. Siellä otettiin ensimmäiset kuvat, leikattiin vaatteet pois päältä. Mulla vedettiin se irti oleva reisiluu takaisin kuoppaansa. Se oli aivan karmea kokemus. En suosittele kokeilemaan. Ja muistan vielä, että mä rupesin itkeä, kun ne leikkasi niitä mun farkkuja, koska mä olin just
pari päivää aikaisemmin kesätyörahoista ostanut ne uudet farkut ja kerrankin löysin semmoiset mieleiset. Niin muistan, miten mua harmitti, kun ne saksin ne farkut mun päältä. Ja sitten se vielä se ensiavutyyppi, kun mä rupesin itkeen, niin se vielä nykäs niitä silleen, että kyllä mä voin nää sun päältäkin vetää, jos sä haluat. Sitten mä sanoin, että ei, älä vedä leikkaavaa. Ja näin. Ja siinä me vielä sitten poikaystävän kanssa niin nähtiin. Meidät rullattiin siis vielä siellä Hämeenlinnassa vierekkäin. Sitten tuli niin kuin käsky, että poikaystävä lähtee Töölöön. Siellä on niin kuin vähän paremmat valmiudet noin pahaan vammahoitoon. Mä vähän hätäännyin sitä ensin. Mä ajattelin, että ei vitsi, että nyt me joudutaan niin kuin vielä eri paikkoihin. Mutta sitten hetken päästä, kun mun kuvat tuli röntgenistä, niin sitten tuli mullekin käsky, että Töölöön. Että ei hoideta täällä Hämeenlinnassa. Ja sitten me ambulanssilla lähdettiin Töölön sairaalaan. Ja siinä vaiheessa mulla katkesi sitten tieto poikaystävän voinnista. En sitten sen jälkeen vähän aikaa kuullutkaan. Mä kävin magneettikuvissa siellä. Nyt täällä on ampiainen. Mene pois. Älä tule nyt häiritsemään. Meni pian. Niin, kävin magneettikuvissa ja sitten menin teho-osastolle sitten siitä. Todettiin, että mua ei voitu leikata heti, koska mä en tarkkaan muista, miksi mua ei voitu leikata. Mä joudun, olisiko melkein viikko joutunut odottaa ennen kuin päästiin leikkaamaan se mun lantion niin kuin murtumat. Olisiko se sitten ollut, että sitä verenvuotoa oli niin paljon, että sitä odoteltiin vähän, että se lakkaa se verenvuoto. Verenvuoto siellä. Ja näin. Poikaystävä sitten meni suoraan leikkauspöydälle. Ja ensin oli sitten niin, että amputoidaan, mutta sitten maankuulu kirurgi Erkki Tukiainen, varmasti monelle muullekin tuttu, oli sitten päättänyt, että kokeillaan kasata se jalka, että kun on nuori poika kyseessä, niin on joku mahdollisuus, että se saattaa lähteä paranneet. Kokeillaan, ja jos ei onnistu, niin sitten napsaistaan polven alapuolelta se jalka poikki. Mutta muisti on hämärtynyt, en tarkkaan muista enää, että kauanko hänellä ne leikkaukset kesti, tosi kauan, ja ne sai sitten kasattua suurin piirtein sen jalan sitten kasaan. Ja sitten häntä pidettiin muutama päivä semmoisessa keinotekoisessa koomassa. Ja vai tuli, olikohan se, missäs vaiheessa, nyt mun muisti pätkii niin kuin hänen tarinan osalta, oon pahoillani, mutta jossain vaiheessa hänellä tuli sitten hengenvaarallinen allergiareaktio nukutuslääkkeeseen, eli hän turposi niin kuin kolminkertaiseksi koko mies, hengitystiet meni tukkoon, ja se oli niin kuin todella lähellä, että se henki ei lähtenyt siihen allergiseen reaktioon. Onneksi ja sairaalassa oli jotain semmoista vasta-ainetta, mitä ne kerkesi justiin laittaa, niin kuin että sai sen laskemaan sen kaiken ennen kuin lähti henki. Eli hän ei niin kuin olisi kuollut siihen itse kolariin, mutta meinasi kuolla sitten allergiseen reaktion nukutuslääkkeeseen. Ja mä sitten muistan, että oliko sitten sen takia, että häntä pidettiin sitten nukutettuna niin kuin pidemmän aikaa. Ja sitten ne välillä vaan herätti niin kuin kattoakseen suurin piirtein, että mikä on vointi. Ja aina kun ne herätti, niin sitten mun poikaystävä oli silleen, että kun sattuu niin pirusti jalkoihin. Ja sitten ne oli se, että ei sua pitää sattua, sulla on epiduraali. Sitten se huusi, että ei kun sattuu ja että oikea jalka. Sitten hoitajat oli, että sun vasen jalka on mennyt, että ei sun oikeassa ole mitään vikaa. Ja sitten ne taas nukutti sen ja taas herätti sen ja taas se alkoi huutaa, että oikeeseen jalkaan sattuu. No sitten ne alkoi huolestua, että joku ei nyt täsmää. Ja sitten ne tutki sen oikean jalan. Ja se oli kolarissa säilynyt siis täysin ehjänä. Siinä ei ollut mitään vammaa itse kolarissa, mutta en muista termiä. Sille oli joku oma lääketieteellinen termi. Mutta jotenkin siinä oli käynyt niin, että kun se vasen jalka vei kaiken niin kuin veren ja energiaa, se verenhukka kova ja se murskavamma oli sen verran iso, niin siihen oikeaan tuli joku semmoinen, että se alkoi turpoamaan niin kuin
aivan hallitsemattomasti. Ja sitten siihen jouduttiin saman tien leikkaussaliin. Siinä piti niin kuin avata siis lihakset, että se paine siellä oikeassa jalassa niin kuin häviää. Se olisi siis käytännössä räjähtänyt se oikea jalka, jos sitä ei olisi niin kuin huomattu. Kautta jos olisi huomattu vielä aikaisemmin, niin se olisi voitu vielä pelastaa paremmin, mutta kun se kerkesi olla sen verran, että se ehti se turvotus tehdä niin pahaa vahinkoa hermoille ja jänteille, ja siihen piti tehdä sitten semmoinen iso avohaava, mitä pidettiin viikko tolkulla siis auki, että sitä ei ole mennyt ollenkaan kiinni. Ja näin, eli sitten siinä kävi sitten niin, että molemmat jalat oli sitten vahingoittuneet pahasti. Ja joo, minä olin sairaalassa viikon silleen, että ennen kuin mut leikattiin, se oli todella tuskallista aikaa, koska mulla oli tosi paha niin kuin murskaksi mennyt lantiosta niin kuin näitä pienempiä luita, täältä häpyluuta ja sellaista. Ja sitten mulla oli niin kuin kahtia mennyt koko lantiokuppi. Ja se nyt on selvää, että on aika kivuliasta niin kuin kaikki, mitä tekee, kun koko lantio on palasina. Ja silleen varsinkin muistan, että ihan kaikista hirveet oli lakanoiden vaihto, kun hoitajat nappasi tälleen kiinni ja käänsi kyljelle ja työnsi sinne selän alle uudet lakanat ja semmoista. Mutta ei mulla hirveästi ole muistikuvia. Tietysti vahvat lääkitykset tuli silloin, että pystyy niiden tuskien kanssa elämään. Ja sitten pääsin leikkaukseen ja siellä sitten ruuvailtiin, levyjä laitettiin, semmosia jotain, onko ne titaania, en ole ihan varma, semmosia levyjä laitettiin muutama ja sitten ruuveilla myöskin kasaan niitä lantion luita. Ja sitten mulla oli semmosia syviä ruhjevammoja polvessa ja täällä selässä vasen käsi oli semmoinen, että mä en saanut sitä suoraksi, ja se ei ollut, se kuvattiin, mutta siinä ei ollut mitään vikaa, että mä en tiedä mikä siinä oli, mutta se oli niin kuin jäykistynyt tälleen mun rinnan päälle. Ja mulla on se magneettikuvakin, niin näkyy, että kun mulla on käsi näin. Ne yritti suoristaa sitä, ja ne lähti kääntää sitä, mutta kun siinäkin kohtaa minä olin huutanut kuin pistettävä sika, niin ne oli tajunnut, että ei kosketa tuohon, ettei tapahdu enempää vahinkoa. Mutta se oli jännä, kun siinä ei tosissaan ollut siis mitään murtumaa, eikä mitään, mutta se vaan jäykisti niin kuin näin. No se siitä sitten aikanaan sitten lähti taas liikkumaan. Varmaan johonkin hermo on sitten kopsahtanut niin pahasti, että se tavallaan jotenkin meni näin. Ja niskoissa mulla oli joku retkahdus, mutta ei onneksi paha. Ja lantion murtuma oli sen verran paha, että muistan, että lääkäri mut leikannut kirurgi siis sanoi, että oli todella lähellä, etten halvaantunut vyötäröstä alaspäin, että se oli niin kuin se murtuma kohta ulottu niin kuin semmoiseen paikkaan, että vähän kovempi isku, niin olisi mennyt kävelykyky. Mutta enkeleitä oli matkassa ja se oli se murtuma pysähtynyt silleen, että se ei, niin kuin, ei vienyt kykyä liikkua. Ja näin. Ja siitä sitten alkoi semmoinen toipuminen leikkauksen jälkeen, että mulla oli sitten kaiken maailman letkuja meni sinne tänne niin kuin sisälle kroppaa, kun niitä kudosnesteitä valuteltiin pois ja semmoista. Ja mulla on arvet, siis mulla on niin kuin tää koko alavatsan menee tämmönen arpi ja sitten täällä. Mä tietysti näyttääkin, jos ette häiriinny. Ei ne varmaan näy. Ei ne tässä valossa näy kunnolla, mutta tästä menee tämmönen arpi, ja sitten mulla on tästä alavatsasta menee siis ihan tänne alas asti menee arpi, mutta ne on vähän semmosia asioita nuo arvet, että musta ne on vaan hienoja, ne on vaan semmoista niinku kertoo siitä, että elämää on nähty että aina ei ole mennyt niin kuin Strömsössä, niin se on vaan musta semmoinen, miten mä sanoisin, arvet ovat kunniamerkki. Joo, no poikaystävällä se kesti tosi kauan toipua. Se oli varmaan,
Mä en muista, olisiko ollut puolisen vuotta peräti sairaalassa. Eiku hetkonen. Jouluksi pääsi ainakin käymään kotiin, mutta muistaakseni meni sitten. No, kun ikä alkaa painaa, mä en enää kunnolla muista kaikkea. Mutta tosi, tosi, tosi kauan oli sairaalassa. Ja siinä oli se haavojen hoito oli aivan järjetön, kun sitä ihosiirteitä tehtiin paljon, sitä ihoa otettiin reisistä ja lihaksia siirreltiin reisistä, niin kuin noihin jalkoihin koetettiin paikata niitä pahimpia monttuja. Kun joutut siis poistamaan niin kuin semmoisia riekaleisia lihaksia, missä oli hiekkaa ja kaikkea roinaa sitten seassa. Ja silleen, että se oli semmoinen toipumisen vuosi. Vuosi sitten itse toivuin sillä tavalla nopeasti, että oliko mä 3 viikkoa sitten sairaalassa. Ja sitten kun mä opin käveleen kepeillä, niin sitten mä pääsin kotiin. Ja sitten mä konkkasin kepeillä 2 kuukautta ennen kuin sai sitten alkaa varaa jalkaa painolle. Varaan painoa jalalle, eikä toistepäin. Että pääsin itse sillä tavalla tosi helpolla. Että ei ollut siis mikään aivan järjetön se toipumisaika. Pääsin takaisin koulun penkille sitten vielä, kun se tapahtui elokuun ihan alussa. Ja mulla oli lukion 2. vuosi alkamassa justiin silloin, niin mä en sitten aloittanut sitä lukion 2. vuotta, kun vasta joskus muutaman kuukauden päästä. Ja se mua vähän harmitti sitten, kun mä tipahdin tavallaan, meillä oli tosi kiva kaveriporukka, niin kuin lukiossa, niin sitten mä vähän tipahdin semmoiseksi ajelehtijaksi, kun tietysti kaikki kaverit oli syksyn käynyt ne kurssit, mitä mä sitten vasta aloitin joulun alla. Ja mä tipuin ihan muihin ryhmiin ja sitten mulla meni vähän sekavaksi se lukio sillä tavalla, että sit kun sitä tietysti vähän niin kuin mustana peittona siinä kaiken päällä oli sitten se poikaystävän niin kuin semmoinen tuska ja sairaalassaolo ja kaikki semmoinen, että siihen liittyy niin paljon semmoista huolta ja murhetta kuitenkin sitä niin kuin toisen puolesta, että ja myös syyllisyyttä siitä, että itse selvisin tavallaan niinkin pienellä, vaikkei se tietenkin pieni ollut se minunkaan, mutta muistan monta kertaa ajatelleeni, että olisinpa se ollut minä, kenellä meni ne jalat, koska poikaystävä oli lahjakas jääkiekkoilija ja kova urheilee. Ja mä olin kuitenkin niin sanotusti vain tavis, eli ei ollut mitään tavoitteellista urheilua ja semmoista. Ja olisin niin kuin voinut käytännössä lahjoittaa omat jalkani toisen puolesta. Että tunsin syyllisyyttä siitä, kun otin omat ensiaskeleet. Oli hankala iloita omista askeleista ilman keppejä, kun toinen makaa sairaalassa ja liikkuu pelkästään pyörätuolilla. Että kyllä siinä niin kuin monenlaisia fiiliksiä sitten joutui niin kuin käymään läpi. Ja henkisellä puolella muhun otti tosi kovaa se ylipäätään se kolari, että jos siihen asti oli ollut semmoinen huoleton nuori, mikä ajelee moottoripyörällä kauniiden heinäpeltojen vieressä asfaltiteillä, niin se nuoruus loppui siihen paikkaan, että siinä tavallaan joutui kokemaan niin kuin niin rajun semmoisen henkisen iskun, että ei kesti tosi pitkään toipua henkisesti. Mulle jäi pysyvä liikennekammo, eli jäi semmoinen tietyllä tapaa semmoinen posttraumaattinen stressireaktio, että pelkäsin aivan hullun lailla olla millään tapaa liikenteessä, vaikkakin auton kyydissä, niin pelkäsin tosi paljon. Ja sitten siinä kun alkoi kolarista olemaan jo se 2-3 vuotta, oltiin semmoisia, alettiin lähenee 20 ja ajeltiin kuitenkin kavereiden kanssa paljon autolla, niin mä muistan, että kohtasin myös suoranaista pilkkaa siitä, että mua pelotti niin paljon, tai mä, jos esimerkiksi pakattiin auto niin täyteen, että kaikille ei riittänyt turvavyötä, niin mä saatoin saada semmoisen paniikkikohtauksen, että mä en pysty olemaan ilman vyötä, että mulla on pakko olla vyö. Ja mikä nyt on ihan hölmöä, että pilkataan sitten, kun sehän nyt on aika selvää, että jos on käynyt jotain tuommoista, niin se, että sua haukutaan nössöksi, niin on vähän
vähän yliampuvaa, mutta semmoista se nyt on nuorten keskuudessa. Ja joo, mulla on tänä päivänä, kolarista on 22 vuotta, niin tänä päivänäkin on pystyn ajamaan, pystyn oleen tietyllä tapaa muiden kyydissä, mutta välttelen muiden kyytiin menemistä tosi paljon. Mä koen sen liian stressaavana, koska mulle on jäänyt semmoinen kontrollin tarve. Eli jos mä itse ajan, niin mulla on tavallaan mun pääsisällä edes jonkunnäköinen kontrolli siihen, että mitä tapahtuu. Mutta jos mä oon kyydissä, niin sitten mä en voi kontrolloida. Käytännössä ainut, kenen kyydissä mä en pelkää, on mun isosisko, koska se ajaa tosi rauhallisesti, eikä tee mitään aivan hulluja ohituksia, ei kaahaile, saattaa noitua muita kanssakulkijoita, mutta ei saa rattiraivokohtauksia. Kaikista pelottavinta mulle olla, jos mä oon jonkun kyydissä, on se, että jos kuski saa semmosia hillittömiä rattiraivokohtauksia, että sitä mä en voi sietää ja saattaa tulla niin kova semmoinen, että mun on esimerkiksi saattaa pakko päästä pois siitä kyydistä, että mä en pysty niinku oleen. Ja mä tiedän sen, että kun ihminen kun hermostuu, niin sillä pimenee päässä ja sitten ne ratkaisut on niinku semmosia huonoja. Ja koska mulle on jäänyt se semmoinen trauma siitä kolarista, että mä en luota kehenkään, ketä liikenteessä liikkuu. Mä oon niinku semmoisessa, aina kun mä lähden liikenteeseen, niin mä oon niinku tosi semmoisessa korkeassa jännitystilassa. Miten mä sen sanoisin? Adrenaliinit on aina silleen, että mä skannaan koko aika niin kuin muuta liikennettä ja niin kuin, on semmoinen, että oletan, että jotain pahaa tapahtuu ja mulle on suurempi yllätys, jos mä pääsen turvassa kotiin, kuin että jotain sattuisi. Et siitä on jäänyt, että se on vähän vinksahtanut se oma ajatusmaailma niin päin, että tosissaan ajattelee sen niin päin, että on epätodennäköisempää päästä ehjänä kotiin kuin turvassa. Ja toki olen ajanut kyllä paljon, olen tehnyt reissuja autoilla, että ei se ole niin kuin silleen hidastanut menoa juuri ollenkaan. En tykkää ajaa viikonloppuisin iltasi varsinkaan, koska pelkään rattijuoppoja ja näin. Ja ajoin kyllä sitten kuorma-autoakin, silleen, no se nyt on eri asia, kun sulla itselläs on niin iso auto alla, että on epätodennäköistä, että sulle tapahtuu mitään, jos niin kuin muut törttöilee, mutta. Ja se on ehkä yksi syy, miksi mä tykkään siitä, että mulla on tommonen iso lava-auto, missä on karjapuskuri, koska se tuo mulle vähän turvallisuuden tunnetta liikenteeseen, että mä tiedän, että siinä on 3000 kiloa rautaa ympärillä ja on karjapuskuri ja muuta, että jos joku törttöilee, niin sitten, että on jonkunnäköinen mahdollisuus siihen, että sieltä ei tule ihan ensimmäisenä niin kuin kaikki rojut suoraan syliin. Että siksi mä tykkään niin kuin myös isoista autoista, koska koen ne turvalliseksi. Ja silleen, kauanko mä nyt oon tässä höpötellyt? 45 minuuttia. Mutta myös se, miten kolari vaikutti henkisesti, niin oli myös se, että oppi olemaan kiitollinen pienistä asioista. Koska se, että sä koet tommosen tosi traumaattisen kokemuksen, missä sulla on A, hengenlähtö lähellä, B, liikuntakyvyn menettäminen lähellä, niin se kasvattaa henkisesti niin järjettömän paljon semmoista tietynlaista elämän viisautta. Jopa niin paljon, että käytännössä voi sanoa, että en vaihtaisi siis pois sillä tavalla. Tietysti nyt, jos voisin vaihtaa, että kellekään muulle ei sattuisi mitään, mutta se, että kokemuksena, niin en mä sitä niinku murehdi, että voiko sitä ei olisi koskaan tapahtunut, koska sitten toisaalta se on tuonut semmoista viisautta ja kykyä ajatella tosi laajasti, mikä on tosi lahja, että semmoinen tietynlainen itsekkyys ja tietynlainen semmoinen niin kuin epäkiitollisuus kaikkea kohtaan, niin ei ole semmoista, vaan on semmoinen, että on oppinut nauttia pienistä asioista. Ja mulla on tänä päivänäkin niin, että kun mä oon lenkillä, niin mä saatan katsella siis jalkoja, kun mä kävelen, ja sitten mä saatan joka askeleella olla se, että kiitos, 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 kiitos. Siis, että
on vaan niin kiitollinen olo edelleen 22 vuoden jälkeenkin siitä, että saa liikkua, saa juosta itsensä hikeen, saa, niin kun vaihtoehto on se, että olisi pyörätuolissa. Totta kai siis, kyllähän se vammautuneena pärjää, en mä niin sitä sano, mutta sitten se, että koen, että se on niin lahja, että saan liikkua omin jaloin, juosta, tehdä kaikkea. Että kuitenkin kolarin jälkeen sitten aloitin ratsastaan ja sitten toinen oli sitten, että aloitin judon harrastamisen. Se oli mulla monta vuotta tosi kova intohimo silleen, että suoritin siniseen vyöhön asti. Asti judoa treenasin monta kertaa viikossa, kävin kilpailuissakin jonkun verran, että koin semmoista järjetöntä tyydytystä judossa siitä, että kun se on raju laji, siinä on rajuja heittoja, sua niin kuin heitellään päästikkaa tatamiin niin, että oikeasti koko rakennus tömisee, niin se toi mulle semmoista mielihyvää, koska ajatus siitä, että mä saan harrastaa ja mua voi heittää näin, että mua voi paiskoa niin kuin käytännössä lattiaan hartiavoimin ja mä kestän sen, niin sekin oli semmoinen tosi iso juttu. Iso juttu mulle, että sai semmoista harrastaa, eikä vaikuttanut sitten se kolari tai se loukkaantuminen niin kuin siihen. Että se tuo oikeasti semmoista viisautta ja kykyä nauttia pienistä asioista. Ja sitten yksi asia, mitä tommonen iso trauma tekee, niin on semmoinen tietynlainen empatiakyvyn kasvaminen, eli ymmärtää paremmin muiden ihmisten tuskaa, ymmärtää paremmin muiden ihmisten kipuja, ymmärtää paremmin muiden ihmisten henkisiä niin kuin semmoisia esteitä, kun on itse kokenut myöskin niin kuin kovaa tuskaa, kovaa pelkoa, kuoleman pelkoa ja sitten myös semmoista henkistä traumaa niistä asioista, tosi kovia pelkotiloja, pitkään oli painajaisia. Ja tänä päivänäkin joskus, en enää usein, mutta joskus näen painajaisia, missä ajan moottoripyörällä kaunis kesäpäivä ja sitten yhtäkkiä tuleekin talvi ja tie on peiliässä. Ja sitten mä aina elän siinä unessa uudestaan sen ilmalennon, että mun keho muistaa sen vielä niin selkeästi, että se tulee välillä unissa se ilmalento. Mutta silleen, että ei ole mitenkään häiritsevä silleen enää, että on mieli ja keho kuitenkin sillä tavalla parantuneet. Vaikka tosissaan se ahdistuneisuus tavallaan, tai tieto siitä, että koska tahansa voi sattua mitä tahansa kenelle tahansa, niin on myös semmoinen, että se on tuonut varovaisuutta elämään. Eli mä oon tosi tarkka siitä, että jos mä niin kun lähden kotoa, että mä katson aina, että mä vedän ihan kaiken paitsi pakastimien jääkaapin pois seinästä, ettei tule mitään tulipalojuttuja, ja sitten justiin kaikki mitä mä teen, niin kyllä mä niinku aina varmistan moneen kertaan, että on turvallista, en ota niinku enää mitään riskejä, koska mä tiedän, että se on oikeasti tosi pienestä kiinni. Vahinkoja voi silti aina sattua. Sitten mulla on jäänyt pysyvä sellainen huoli läheisten puolesta, eli kun itselle on käynyt pahasti, niin sitten pelkää vähän niinku liikaakin myös läheisten puolesta. Eli mulla on semmoinen, että aina jos joku mun sisaruksista vaikka lähtee johonkin reissuun, niin mä vähän ressaan niin kuin aina sitä ajomatkaa. Ja sit mulla on se, että jos mun luona käy joku, niin mä oon aina silleen, että laita viesti niin kuin kotona. Että on jäänyt semmoista huolehtimisen tarvetta. Ja myös sen, että ei tuu sillä tavalla riideltyä tai tapeltua, koska ymmärtää senkin, että se voi olla kaunis lauantainen kesäpäivä ja sä ajelet vain kylän läpi, missä on kesämarkkinat ja sun elämä voi päättyä näin, niin kuin siihen. Niin silleen pyrin elämään niin, että ei olisi mitään semmoista. En tappele sisarusten enkä äitini kanssa, että jos nyt jotain kähinää joskus on, niin heti pyydetään anteeksi ja silleen, että se on niinku, hyttysiä tulee täällä,
että siitäkin on tullut se, että ymmärtää elämän rajallisuuden, niin se on tuonut semmoista armollisuutta myöskin paljon kaikkeen, että ei niinku halua olla riidoissa kenenkään kanssa, ettei vaan tule semmoista tilannetta, että jollekin sattuu jotain, että elämä on liian lyhyt semmoiseen. Yksi positiivinen asia myös, mitä tommonen tapahtuma tuo, niin se tuo rohkeutta elää sun elämää niin kuin sä haluat elää. Eli kun sä ymmärrät elämän rajallisuuden, sä ymmärrät sen, että sä olet itse vastuussa täysin sun elämästä. Ja se tuo taas sen, että mä voin tehdä ihan mitä mä haluun. Niin kuin mun kannattaa toteuttaa unelmia, mun kannattaa tehdä sitä sun tätä. Ihan mitä mä itse haluan, koska elämä on rajallinen ja se voi päättyä koska tahansa. Ja siitä mulla on tullut se, että jos mä oon halunnut harrastaa jotain, mä harrastan. Jos mä oon halunnut asua tietyllä tavalla, vaikka näin, mä teen sen. Jos mä haluan yhtäkkiä kuorma-auton kuljettajaksi, niin sitten mä hankin pätevyydet ja rupeen ajaa. Ja se, että aika-aikaansa kutakin, mutta pääasia, että jos sä haluat tehdä jotain, niin se kannattaa tehdä. Ja sen, mitä se kolari mulle opetti, on, että älä odota. Älä jää jarrutteleen, älä jää odottaan, vaan tee sun elämästä nyt tässä hetkessä just semmoinen kuin sä haluut. Ja mä tiedän, että siellä on 90% ihmistä sanoo, että mut kun en mä voi, mut kyllä sä voit. Kaikki voi. Se on oikeasti, meillä on rajattomat mahdollisuudet. Ja sen mä oon ymmärtänyt, kun olen katsonut niin sanotusti läheltä niin kuin kuolemaa silmästä silmään, niin ymmärrän sen, että olen itse elämäni ohjaksissa. Kukaan muu ei sitä niin kuin mun puolestani tee. Ja siitä mä oon erittäin iloinen, että on ollut rohkeus lähteä yrittäjäksi, on ollut rohkeutta tehdä kaikkea, harrastaa judoa, ostaa hevosia. Mä haaveilin lännen hevosesta silloin ja sitten mä vaan niin kuin toteutin sen, vaikka siinä ei ole mitään järkeä ja kaikki sanoi mulle, että sä et todellakaan Katri sitä tee, mutta sitten mä olin silleen, että mä oon halunnut tätä aina tehdä, kokeilla, niin sitten mä ostin sen hevosen ja aikaansa kutakin, että niin kauan kun se hevostelu oli kivaa, niin kauan kun se antoi mulle enemmän kuin se otti, niin mä harrastin sitä ja se on, niin kuin, se on suurin lahja, mitä tuommoinen tapahtuma voi antaa, on antaa rohkeutta elää. Että totta kai itsekin tosissaan olen ollut jumissa, olen ollut kokenut burnoutteja ja olen jopa ollut niin kuin, jollain tasolla masentunut, mutta ja se on ihan sallittua ja on ihan sallittua ottaa semmoisia pohjakosketuksia. Siinä ei ole mitään väärää, koko ajan ei tarvi olla positiivinen. Aina ei tarvi jaksaa, vaan on ihan sallittua sit välillä vetää happea ja olla silleen ihan niin kuin jäädä odottamaan, mikä se oma juttu on. Mutta pääasiassa, että sä et jää liian pitkäksi aikaa, ettei jää niin kuin 10, 20, 30 vuodeksi, että sä et jää vaan odottamaan jotain ihmettä tapahtuvaksi, vaan sä alat itse tekemään sitä sun ihmettä. Että se on todella, todella tärkeetä sisäistää. Ja yksi tosi, tosi, tosi tärkeä mulle on ollut se, että mä en tee töitä sillä tavalla, että mä joudun odottamaan viikonloppuja ja lomia kuin kuuta nousevaa, että mä saan hetken hengähtää, että mä joudun kerään taas sen energian, että mä jaksan sen työviikon, työ, jota mä vihaan, jota mä en jaksais tehdä, vaikka en vihais, mutta työ, joka tekee mut apaattiseksi, työ, joka estää mua toteuttamasta mun haaveita tai juttuja, reissuja tai mitä vaan. Et se on ollut mulle niin kuin todella tärkeä, että mä en elä silleen, että sitten eläkkeellä tai sitten lomalla, vaan mun elämä on sitä, että mä elän päivittäin niin semmoista oman näköistä juttua, että mä en tarvitse käytännössä lomaa,
Mä en ole tarvinnut siis lomalomaa mistään mun elämässä. Siis silloin, kun mä olin vakituisessa töissä pari vuotta ennen kuin mä aloin yrittäjäksi, niin silloin mä sain vähän pintaraapasun, sai kokea, millaista se on, kun sä elät vaan viikonloppuja tai elät vaan lomia varten. Mutta se oli arvokas kokemus, koska mä opin siitä heti, että tää ei ole mun juttu, että mä en halua elää tälleen. Niin kuin, että mä annan mun päivästäni niin ison leijonaosan niin kuin jollekin työnantajalle. Mutta sitten kun mä aloin yrittäjäksi, niin en mä ole niin kuin lomaa kaivannut, koska mun työtahti on sen verran lepposa. Ja sitten kun mulla ei ole sellaista hirveätä draivia niin kuin rahaan, että mulla ei ole minkäännäköistä työnarkomaniaa, mulla ei ole niin kuin mitään, että mulle on tärkeintä koko ajan se, että mä voin hyvin. Ja että mulla on vapaa-aikaa ja että mä saan touhuilla omiani ja että mä en tarvi lomaa, mun ei tarvi odottaa eläkkeelle, vaan se, että jos mä haluan tehdä jotain nyt, niin mä teen sen. Että toki nyt tietynlainen vastuullisuus pitää olla, totta kai jos sulla on vastuullasi niin kuin lapsia ja niin kuin semmoista, niin ei voi ihan näin niin kuin niin sanotusti hepsankeikkamaista elämää elää, että hepsankeikalla siis tarkoitan tämmöistä, niin kuin, että ei ole semmoista tai on vastuuntuntoa, totta kai mulla on vastuuntuntoa, mutta siis se, että ratkaisut, mitä mä teen, vaikuttaa lähinnä vaan muun itteeni, koska mulla ei ole lapsia. Niin siinä mielessä on myös niin kuin helpompi totta kai, mutta se on niin kuin se kaikista suurin juttu, että tarpeeksi kun kolhasee, niin ymmärtää, miten rajallinen elämä on, eikä halua elää elämää silleen, että odottaa vaan sitten sitä jotain. Sitten kun mulla on rahaa, sitten kun mulla on viikonloppuvapaata, sitten kun mulla on loma, sitten kun mä jään eläkkeelle. Se on kaikista ikävin minusta, niin kuin semmoinen ajatusmaailma, että odottaa eläkepäiviä kuin kuuta nousevaa, koska mikään ei takaa sitä, että sä elät sinne asti. Niin sen takia se on, että elä tässä, elä nyt, tässä hetkessä. Tee just nyt sitä, mitä sä haluat tehdä. Että se on niinku se suurin oppi, mitä on tullut. Sitten loppuun vielä tässä, olen höpöttänyt jo niin kauan, anteeksi. Yleensä moottoripyöräilystä sen verran, että tosissaan mulla oli ajotakki. Poikaystävällä ei ollut mitään ajovarusteita, kypärät oli ainoastaan päässä. Niin korostan sitä, mikä onneksi tänä päivänä on muuttunut. Silloin 20 vuotta sitten se ei ollut ollenkaan itsestään selvää, että on ajovarusteet. Mutta esimerkiksi mun poikaystäväni jalan olisi voinut pelastaa se, että olisi ollut semmoiset oikeat moottoripyöräkengät jalassa, siis semmoiset tosi tukevat. Jos ajatte itse tai jos teillä on lapsia, jotka ajaa mopoilla tai prätkillä, niin suosittelen panostamaan turvavarusteisiin. Se on ihan sama kuin tuon sahaamisen kanssa. Suosittelen panostamaan turvavarusteisiin, koska ne voi pelastaa hengen. Se voi tuntua isolta investoinnilta, mutta sitten jos sä ajattelet, että sä saatat säästyä sen avulla esimerkiksi vuoden sairaalajaksolta. Ja se niin kuin näin, niin kyllä kannattaa. Ja onneksi tänä päivänä oikeasti kaikissa harrastuksissa, kaikilla aloilla ja kaikkialla muutenkin, onneksi turvavarusteet on kehittynyt, niistä on tullut niin kuin itsestään selviä. Mutta ei siitä ole kuin parikymmentä vuotta, kun se ei todellakaan ollut. Mutta se on ihan, mopo on käytännössä ihan vastaava asia kuin kevytmoottoripyörän varusteiden kannalta, koska meillä ei ollut vauhtia kuin se noin 50 kilometriä tunnissa, mitä kulkee ihan mopokin. Eli mopoikäisetkin, mä ymmärrän, että se on varmaan noloa niin kuin kiskoa päälle sit mitään turvavarusteet muuta kuin kypärä, mutta
meille kävi kuitenkin tosi pahasti, vaikka meillä ei vauhtia sen enempää ollut. Että se riittää, että joku kopsauttaa kylkeen, niin voi olla, että lähtee jalka. Ja silleen, että ei ne kaikkea pelasta, ne turvavarusteet, mutta jos ne edes vähän auttaa, niin se on aina eteenpäin. Kun on saanut lahjan siinä mielessä, että kehoa voi liikuttaa edelleen, että ei halvaantunut, niin ei ole oma terveyskään enää itsestään selvää, vaan on tullut tärkeäksi kunnioittaa omaa kehoa sillä tavalla, että pitää siitä huolta, koska on oppinut sen, että se voidaan viedä sulta ihan koska vaan pois. On oppinut olemaan kiitollinen siitä, että on terve keho, pystyy niin kuin liikkumaan, nostelemaan painoja, käymään lenkillä, pystyy elämään tämmöistä elämää ja sitten haluaa ylläpitää sitä terveyttä myöskin. Ja en ole mikään sillä tavalla puhumaan, että olen kova myös syömään herkkuja ja tuhoamaan kroppani sokerilla esimerkiksi, mutta siis semmoinen perus niin kuin liikuntakyky ja perus semmoinen oman kehon arvostaminen. Liikunta oikeasti auttaa tosi paljon monenlaisiin kehon vaivoihin. Jos vähän katsoo, mitä syö, että varsinkin kaikenlaiset tosi teolliset energiajuomat ja semmoiset lisäainehötöt ja kaikki kemialliset torjunta-aineet ja säilöntäaineet ja kaikki, että vähän jos niitä pystyy nipistämään ja semmoista vähän itse tehtyä ruokaa ja juo paljon vettä ja katsoo, että saa vitamiineja, käyttää luonnon antimia, harrastaa hyötyliikuntaa, kävelee, venyttelee, niin semmoiset asiat on myös lahja. Jos sä semmoisia voit tehdä, niin se on lahja ja sitä kannattaa vaalia. Se ei ole itsestään selvää, se ei todellakaan ole itsestään selvää. Että joo, siinä oli tarina liikenneonnettomuudesta. Ja mä suosittelen myös tässäkin kohtaa, koska mä aikaisemminkin suosittelen, käykää katsoa myös Sisu Lassen video siitä, miten hän menetti jalkaansa. Hän kertoo myöskin tarinan siitä, ja siinä on erittäin hyvä esimerkki suunnattomasta semmoista positiivisuuden voimasta ja siitä, että kun ei anna periksi, vaan vaikka lähtee jalka, niin silti päätyy vielä paraolympialaistasolle hiihtämään ja muuta. Että sillä on hirveä vaikutus sillä omalla asenteella, omalla positiivisella asenteella, vaikka tulee romahduksia, vaikka välillä tuntuu, että mistään ei tule mitään. Mutta se, että jos onnistuu löytämään omasta päästä semmoisen katkaisijan, millä tavallaan kääntää sitten sen aina niin, että okei, mua nyt harmittaa, mä tunnen tämän tunteen, sit se menee ohi, ja nyt mä voin taas miettiä, että mistä kaikesta mä voin olla kiitollinen. Ja kiitollisuuden voima, se on niin kuin ajattelee sitä, mitä sulla on, sen sijaan, että sä ajattelet sitä, mitä sulla ei ole. Sekin on poimittu Sisulassa jostain Instagram-postauksesta. Mutta kyllä, kiitollisuuden voima on uskomaton ja vaikka välillä menee huonosti, harmittaa, masentaa, ketuttaa, itkettää, niin antaa sen tunteen tulla ja sitten antaa sen mennä, mutta ei jää pelloa siihen. Ja sitten näkee mahdollisuudet niin kuin silleen, että jos vaikka justiin käy niin, että menettää jalkaansa, niin silti voi ajatella, että no, mulla on kolme raajaa vielä ja neljäs on sitten niin kuin, tekojalka vaikka, mutta se ei estä sua silti, niin kuin, että kun sä ajattelet positiivisuuden kautta, käykää katsoa se Sisulla se video. Mutta semmoinen tarinointi, kyyneleiltäkään ei vältytty, editoi kyllä pois mun pahimman itkukohtauksen sitten, ettei jo tarvitse kantaa, kun mä tursuilen tässä räkää ja itkeä pillitän näin 22 vuoden jälkeen. Mutta joo, pistäkää kommenttia, jos heräsi ajatuksia ja muita fiiliksiä
fiiliksiä. Nämä on tosissaan semmoisia, että tykkään puhua aiheesta, koska haluan jakaa sitä sanomaa just noista kaikista kiitollisuuksista ja itsestään huolenpitämisestä ja unelmien toteuttamisesta, niin haluan jakaa sitä. Ja sitten myös tietoisuutta siitä, että kuinka helposti voi sattua, jos on sattuakseen, niin se, että vara ei venettä kaada, että katsoo aina, että turvavarusteet on kunnossa, mieli on rauhallinen, keskittyy hetkeen, ei tee 10 asiaa samalla kun ajaa autoa, kato puhelinta tai meikkaa tai syö mitään, että pienillä asioilla voi olla suuri merkitys. Ja sitten se, että pitää läheisistään huolta, ymmärtää sen, että koska vaan voi kelle vaan sattua mitään, niin on aivan turha olla ilkeä, turha riidellä, turha tuhlata myöskään aikaa ihmisiin, joiden kanssa joutuu semmoista liikaa tekemään, että hankkikaa ympärille ne ihmisiä, joista saatte hyvää energiaa ainoastaan. Ja arvostakaa teidän läheisiä ja rakkaita, koska elämä on arvoituksellinen ja elämä voi myös olla lyhyt. Mutta toivomme tietysti, että kaikilla meillä se olisi mahdollisimman pitkä. Mutta kiitos, kun jaksoit katsoa tämän hirvittävän pitkän sepustuksen. Niin palataan ehkä seuraavan kerran. Opetan teille, miten verhoillaan keittiön irtoistuimet. Semmoisen videon ajattelin seuraavaksi tehdä. Niin palataan sen parissa. Heippa!